Moro! Mä olen Markus ja nyt ollaan Niesakeron eräpolulla Vesa ja Maria ja koiralauman kanssa retkellä. Ei ihan uudenkarheat pitkosput, saa kävellä vähän sille varovaisesti. Onko tuo nyppylä nyt sit mikä tuonne jää, niin Niesakero sitten? On. Jaa, no se ei se aika ylös tää nousi sitten tältäkin puolelta, että kun miettii, että se on noin puuton jo tossa. Joo. Se on tuommoinen oikein houkuttaa kiipeämään tuo Niesakero. Se on tuommoista pirunpeltoa koko mäki. Joo. Saattaa olla, että talvella olisi kivampi, mutta silloinkaan ei kyllä tältä kulmalta, että vähän jyrkähkö. Hieman. Toisesta suunnasta sitten mukavampi. Mutta se on ihan... Loukkuun ja sen ympäristöön asetetaan haaskoja, syöteillä houkutellaan kettualueelle ja totutetaan loukkuun ennen sen virittämistä pyyntiin. Joo. Eiköhän tuohon ole kettu jo tottunut. Saattaa olla. Että ei taida olla enää niinku nykyisissä ohjelmistoissa ja kartoissa tämä reitti. Niin, no kartaltahan minä tämän löysin, mutta ei varmaan ole noissa Niin. Joo, ei varmaan oo. Mutta täällä päivänä vielä kulkee. Joo. Ja tosiaan se huomaa, että mustikanvarvut on melkein niinku kasvamassa yli polun jo. Joo, ja keskivertoa enemmän on näitä polulle kaatuneita puita. Joo. Se nyt on, jos niinku tossa on oikealla puolella miehekkään kokoinen kusiaispesä. No on kyllä. Se on niinku melkein alkaa olla miehen kokoinen. Niin. Ympärysmitaltaan lähes. Nekö löysi hyvän paikan. No niin. Siellä oli mukava paikka uija. Voi jehna. Menikö tästä nyt joku... Meneekö tältä Ai tommonen ne löyti. No ei ollut iso, mutta kyllä siinä uimaan pääsi. Joo, kyllähän siinä väri muuttui siinä vejessäkin. Kyllä. Aha. Tässä tämmönen suolämpäre ylitettävänä. Ei kauhean märkää oo, vaikka on ollut aika kostea. Niin, mennäänkö me väärästä paikkaa? Iita se katteli tuolta, että täältä pikkusen se polku. vasemmalta olisi niinku vissiin mennyt tämä reitti. Se olisi mennyt se oikea polku sieltä, joo. No sieltähän se Iita sitä kiersi, että sehän ei juuri... No siellä olisi kato mennyt tommoset pitkoksen tyngätkin. Joo. Ei niitä paljon ole kyllä jäljellä, mutta on siinä ollut. Ai te ootte taas ottanut eväät matkaa, hyvä. Markus tarjoaa paskaa hajua. Joo, mutta ei ole omaa. Se oli Iitan. Ja sinä hätistelit siitä lillania pois, kun se oli siivoamassa pois niitä. Vesa on tehnyt taas hyviä pullia. Leipasin Joo, no katsotaan, nämä Vesan leipomman näköisiä, että käynyt Jounin kaupalla leipomassa. Tuossa näkee sellainen pienen eron, kun katsoo noita koiria. Miten amerikanakitoilla likaantuu tassut ja miten se sitten kultaisella noutajalla. Tuskin havaittava ero. Ja kaikille tiedoksi, että kun sitä paljon puhuttu siitä kaulasta hienosta talosta, niin tässä se on nyt. Paljon sitä on paskaa puhuttu. ja suurenneltu. On.
väitetty, että ei ole hyttysiä. Ei ole tähän aikaan kyllä. Ei niin, ei niin. Siinä on uuden karheen viikate. Joo, tämä on semmonen siipiviikate justi, mikä oli siellä Saivon niittylavun varressa. Joo. Kerrottiin, että kun huitaset, niin se tuo sitten kerran ne heinät matkaan siitä. Joo. Niin aivan, se ottaa sit matkan, ne eivät vaan jää sinne. Siellä on niin harvassa niitä heiniä, että niitä ei tarvitse erikseen lähteä haravoimaan, ne tulee niinku tuossa matkassa. No niin, no niin. Kun niitä tosiaan jänkkäniityllä, niin ei ole ihan yhtä hyvin kuin jossakin. Niin ja sitten siinä on entisajan tuon moottorissahan bensasäiliö. Niin on. 1600-luvulta. Joo, kyllä, selkeästi. Kuka tulee sieltä, Leija tulee. Paskatökillä kieli roikkuu poskella. Harvemmassani ensimmäinen ja viimeinen, kun huutaa vuoron perään koiria, niin saavat jotakin tekemistä. Lillamies, nyt on kyllä aika tylsää. Mä kävelen taas tässä Vesan jalassa kiinni. Mene. Illanilla on tämmöinen tapa, että se kulkee aina jonkun polvitaiveessa, joka on No niin. äärimmäisen ärsyttävää, varsinkin sitten kun mennään lumikengillä. Koska se astuu niiden lumikenkien päälle. Jaha. Siellä ollaan pötköllä. Eikö se ole kiva, kun tulee tuommoinen lähes puhas koira pussaamaan? Niin ja kun muistat, mitä kaikkea se Lillanikin söi siinä nuotiopaikalla, niin... Ei se Lillani ole tullut pussailemaan. Leija. Siellä taas. Noi kyllä nuo kaksi löytää kyllä nuo parhaat paikat. Joo. Sinänsä näistä meidän videoista kyllä niin saa semmoista pientä oppia, että tuossa niin jos niin koiran valintaa suunnittelee, että jos haluaa märään koiran, niin sitten tuossa on tämmönen pari tämmöistä hyvää rotua. Joo. Ja sitten taas tommosia, on näitä tämmöisiä siistempiäkin rotuja olemassa. Äkillinen maastonmuutos. Vähän samanlaista kuin siellä Pakasaivon takana. Joo. Mä käytin vähän sitä tommosen poropastaan niin sille hienoisesti mausteena. Jaha, voi ei. Mutta en vielä varsinaisesti. Mä ajattelin, että Johanna tulee kotiin, niin se ehkä enemmän arvostaa kuin noi lapset. Ai katso, siellä löytyi ihana lampi taas. Kyllä. Noin. Siellä on hyvä, on siellä kylpeä. On. Noilla kahdella kyllä synkkaa. Niillä on samanlaiset harrastukset. Ja näitä on kyllä näitä Murkunpesiä on täällä kyllä aika runsaasti. Ei ole edes jokaista kuvattu. Jaha, mites meidän pitkokset tässä? Pitkokset. Lähes pitkokset. Katsotaan miten Vesa pääsee. Ihan selvä pitkokset täältä mennään. On. Lähetettiin porukan kevyin ensin. Mm. Täältä pääsee Joo, hyvin. tästä pääsee ihan hyvin. Jaha. Ja siinä on taas polttopaikka. Joo, siinä on taas jotain poltettu. Näissä on ilmeisesti ollut näissä kohdissa joku semmoinen infojuttu ja ne on sitten päätetty poistaa ja koettu, että helpoin tapa poistaa on polttaa, mutta ei ne nyt ole ihan loppuun saakka palannut. Käydään katsomassa. Täällä on joku tässä matkalla tonne entiselle eräpolulle, niin tämmönen joku tulistelu-paikaltahan toi vaikuttaa. Siinä on joku... Tää on vessako se on? Vähän vaikuttaa semmoisen. Vähän on tämmönen... Vähän niinku... Erämaajärven oloinen. Ei niin kauhean erämaassa kuitenkaan. Ja, siellä on tulet vielä jäljellä. Onko siellä joku... Täällä on joku just ollut, kuule. Täällä on tulet ja kaikki. Joo.
Siitä lähtee joku polku tonne, että meneeköhän... Oisko tästä nyt sitten kuule reitti tonne sinne Kerolle? Kukahan täällä niin kun nämä puut oikein tarjoaa vai onko tämä sellainen paikka mihin pitää olla omat puut matkassa? Tuossa oli liiteri niin tyhjä, että siitä oli pohjakin hukkaan. Joo, eli jos tänne tulee tulille, niin omat puut matkaan. Alkaa nuokin vähän rauhoittua pikkuhiljaa, että onhan ne uidat tarpeeksi. Tankki nyt rauhoittuu, kun se on kiinni puussa. Mutta tää vähän ihmetyttää, että miksi se on tähän kohtaan, eikä tässä on sitten kuivempi kohta. Kun toiselta puolelta järveä tuolta tiekin menee, niin siltä nurkalta olisi ollut komeat näkymät tunturiin, mutta... Kaikkea ei voi tietää, se on tietysti kuka omistaa maat ja kaikki sellainen. Niin, ja sitten tuolla päässä oli ennen vessat vielä tuolla päässä ihan tien vieressä. Ai jaa. Aivan niin kuin tässäkin, että ne oli niin kuin 200 metrin päässä toisistaan se oli vessat, mutta sitten se, että jos on vaan haluttu varjella sitä polttopuun kulukkia siltä, ettei pääse autolla viereen, niin tähänkin pääsee kuitenkin autolla tähän ihan nuolen viereen. Että, koska yleensä jos, nythän ne on poistettu, ennen niitä tehtiin 90-luvulla, että oli tuli paikkoja, joihin pääsi viereen autolla, mutta sitten taas siitä köyhemmät ihmiset hakivat tuolta polttopuita, niin se polttopuun menekki nousi semmoiseksi, että ne tienlaajoista poistettiin kaikki ne nuotiomaat. Se onneksi sinne Pakasaivoon menee sen verran heikkokuntoinen ja pitkä tie, että se vähän hillitsee. Onkohan tääkin joku Metsähallituksen paikka aikoina? On. Joo. Tähän istutettiin ennen Kallaa joskus 90-luvulla, mutta niin kirjaulosta pantiin tähän. Joo. Mutta se on tämmöiset tienvarsipaikat, mihin pääsee verkkomiehet urheilukalastamaan, niin ne ei oikein ole menestystä semmoisilla paikoilla, koska aina on joku, joka pitää saada tyhjentää paikkaverkkoa. Joo. Ihan kaunis paikkahan. Tähän pitää tulla joskus niin saattaisi voida tulla jopa kuvaa ottaa. Tää tohon. No niin, se alkoi paistaa. Se on retki loppu, kun aurinko alkaa paistaa.